Jere Sallinen on toinen voitto IFK:sta perätystä. Mitä jää tämän pelistä käteen? No kaksi pistettä jäi hyvä niin, että ihan vauhdikas peli oli. Ja, totta kai vähän harmittaa, että ei saatu täyttä vierasvoittoa tuohon kolmeen pistettä, mutta täytyy olla tyytyväinen, saatiin täältä IFK-kotihallista kaksi pistettä. Anna takaisin messävä syötö, se jäi 2-1 maaliin. Kerro vähän, mitä siinä tilanteessa tapahtui. No joo, en mä tiedä, Vili syötti mulle siihen kulmaan ja sitten näin alluun siitä ja sattui menee lapaan ja hyvä näin. Eilenkin on muutama syöttöpiste tilille ja tänäänkin taas tuli syöttö. Oletko enemmän semmoinen syöttökone kuin maali teki? No kyllä mä yritän joka päivä tehdä myös maaliin, että hyvä, että syöttöjä menee lapaa tänään ja eilen ja kyllä mä yritän maaleja. Oot pelannut tosi pirteästi tämän kauden, mitä mieltä niinku omasta pelistä tähän asti ollut? No on ihan tyytyväinen ollut tähän asti, että totta kai pitää tehdä enemmän vaan vielä hommia, että saadaan jenginä voittoja tuohon lisää ja varsinkin vieraissa vähän paremmin. Nyt oli tää back-to-back järjestelmästä, vähän playoff-tyyppistä peliä, että mitä mieltä sä oot tämmöistä käsiä runkosarjaa? No, mun mielestä on ihan mukavaa, että vähän vaihdellaan tolleen, että onhan toi aika tiukka setti tuohon noin vetää noin 24 tunnin sisään kaksi peliä, mutta musta on ihan hyvä juttu. Millä vaihteella J. Sallinen lähti tästä eteenpäin? Täysin mennään.